girls, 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 girls. Well, yellow, red, black or white, and a little bit of moonlight for this intercontinental romance. Shy girl, sexy girl, they all like that fancy world. Champagne, a gentle song, and a slow dance. Now who makes it fun to spend your money? Who calls you honey most every day? Girls, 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 girls. Well, they made 'em up in Hollywood. I put 'em into the movies. Those lovely photographic splendors. In and out of magazines. Miss World and beauty queens. Falling in love with the real big spenders. But although their world may be frantic, they're still romantic in their own way. So hop on, the world is swinging. Don't sit and twiddle your thumbs. Get up and meet those pretty girls, girls, girls. Step on, the world keeps swinging. Put on the dazzling charm. Get up and find those pretty girls. Don't rush, keep it nice and gentle and sentimental for that certain moment. Moonlit oceans, girls full of emotions, stepping on that slow boat to China. And next door in Japan, they know how to please a man, dropping in for tea with my geisha. They've got that old-fashioned feeling, but when it comes to pleasing, they know their way. So hop on, the world is swinging. Don't sit and twiddle your thumbs. Get up and meet those pretty girls, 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 girls. Hyvää iltaa, hyvät katsojat, ja tervetuloa seuraamaan Suomen neito 1993 valintaa. Olemme juuri valmistautumassa suoraan lähetykseen, mutta ennen sitä katsomme kuitenkin vielä eilen nauhoitetun kansallispukuosuuden. Hei, olen Maija Rajamäki ja tulen Kaarinasta. Opiskelen hammaslääkäriksi ja aloitan nyt 3. vuotta ja olen todella innoissani, koska tulen saamaan nyt ensimmäiset varsinaiset potilaani. Kesä meni oikein mukavasti ja alkoi erittäinkin hyvin, koska mun sisko vihittiin ja meillä oli aivan ihanat kesähäät. Sitten on tehnyt kaiken näköistä muuta mukavaa, purjehtinut ja kaiken näköistä muuta. Sitten on ollut kesätöissä lääkärikeskuksessa ja nyt pääsin tähän finaalikiertueeseen ja ollut tosi mukavaa. Tytöt on kaikki aivan ihania ja muutenkin ollut oikeinkin mukavaa. Välillä on tullut vähän hölmöolo, koska ollaan kuljettu kaikki meikit naamassa ja papiljotit päässä ympäri kaupunkia, mutta ei se mitään. Jotenka hauskaa syksyn jatkoa kaikille ja pitäkähän peukkuja pystyssä. Moi! Hei, mä oon Nummelan Niina ja oon kotoisin Kuortaneelta. Mä arvostan hirveästi sitä, että mä oon saanut elää lapsuuteni ja nuoruuteni maaseudulla ja maalaistalossa, koska siellä on saanut hyvän pohjan elämälle ja on elämän perusasiat kunnossa. Mä arvostan hirveästi mun perhettä. Mä oon kasvanut mun äidin, isän ja mummin kanssa ja nyt mulla on aivan ihana pikkuveli, joka on 1,5 vuotta. Lisäksi mulle on elämässä tärkeitä asioita, tietysti terveys, ystävät ja sitten se rakkaus. No hei, olen Sanna Leinonen. Jos käyn niin kuin mä toivon, niin musta tulee isona arkeologi. Ensimmäisiä kertoja, kun mä kerron siitä julkisesti, niin jotkut epäili, että se on vaan mainoskikka. Se tuntui pahalta, koska mulle se on ollut haave ihan siitä saakka, kun pikkumuksun sellaiset prinsessa- ja balettitanssia haaveet jäi taakse. Arkeologiassa mua kiehtoisi se, että siinä pystyisi todella keskittymään niin kuin kadonneisiin kulttuureihin ja ihmiskunnan historiasta saisi lisätietoa. Ihan kaikista mieluiten niin mä lähtisin Etelä-Amerikkaan tutkimaan sellaisia alueita, joita ei kukaan vielä tutkinut. Vaikka en mä kyllä lopullisesti haluaisi pois Suomesta, että kyllä tulee aina olemaan mun kotimaa. Siinä kun Etelä-Amerikassakin, jos olisi tutkimassa, niin siihen tulisi semmoista seikkailun makua ja saisi oikein toteuttaa luovuuttaan siellä raunioissa. Joku toimittaja joskus epäilikin, että mä oon lähdössä Indiana Jonesin jalanjäljille.
Moi! Mä oon Nortamon Niina ja mä oon syntynyt Helsingissä ja asun nykyään Espoossa. Olen sellainen vilkas ja rohkea ja utelias luonne, mutta kaikki ei ollut tosiaan aikoinaan näin. Peruskoulussa oli musiikkiluokalla ja lauloin kuorossa. Esiinnyin paljon ja silloin jännitin kaikkea todella paljon. Ja pyörryin yleisön eteen. Nykyään olen kerännyt paljon rohkeutta ja olen pystynyt tekemään asioita, jotka aikaisemmin tuntui vaikeilta. Toivonkin tulevaisuudessa, että voisin löytää semmoisen ammatin, jossa voisin olla paljon ihmisten kanssa tekemisissä ja liikkua paljon ja olla oma itseni. No hei kaikki, mä oon Janina ja mä haluaisin kertoa teille yhden jutun. Se koskee mun toista nimeä, joka on Päivänsäde. Mun vanhemmat, ne antoi sen nimen mulle siksi, että he pitivät mua hyvin iloisena pienenä. Ja kyllä mä oon iloinen vieläkin. Mutta monet sitten luulee, että mä vitsinä kirjoitan sen nimen johonkin paperille ja nauraa, että tommonen nimi, että mitäköhän se. Ja koulussakin ne kerran kirjoitti sen Päivän sateeksi ja se oli vähän nolo juttu, mutta kyllähän se siitä. Muutenkin niin mä oon tämmönen vähän unelmoija tyyppi, mutta kuitenkin mulla on päämääriä. Ja mä haluaisin sanoa teille kaikille, että jos on oikein harma päivä, niin unelmoikaa ja uskokaa niihin, niin sitten joku päivä niistä voi tulla totta. Hyvää syksyä kaikille. Hei, mä oon Hanna, tai oikeastaan mun nimi on Hanna-Mari, niin kuin mut on kastettu. Mä oon asunut Helsingissä 5 vuotta, mutta oon muuttanut tuolta Kainuusta Hyrynsalmelta. Ja kotiseutu onkin mulle tosi tärkeä paikka ja musta on kiva aina palata sinne tapaamaan vanhempia ja tuttuja. Mä asun mun poikaystävän kanssa täällä Helsingissä. Opiskelen sihteeriksi ja toivon, että musta tulee jonain päivänä hyvä sihteeri, kun mä valmistun. Tykkään eläimistä ja urheilusta ja mun mielestä semmoinen myönteinen asenne elämään on hirveän tärkeä ja mä haluaisin, että mullakin pysyisi se koko mun elämän ajan. No hei, mä oon Sari Nieminen ja tulen Ruskolta. Mua kuvaa ehkä parhaiten sana iloisuus, sillä mä oon yleensä aina iloisella päällä ja saan sen iloisuuden tarttumaan muihinkin ihmisiin. Sitten mä oon myöskin aika vilkas ja toista mielestä joskus jopa ylivilkaskin. Sitten mä oon ahkera ja työlle mä en koskaan osaa sanoa ei. Koulutuksesta voisi sanoa sen verran, että mä oon jostain 7. luokasta lähtien kiinnostunut oikeustiede ja nyt ensi vuonna mä aion panostaa niihin pääsuhteisiin niin, että pääsin niiden sisälle. Muuten mulla on elämässä tärkeää perhe, hyvät ihmissuhteet ja terveys tietenkin. Hei, mä olen Heinilän Kati ja mä tulen Eurajoelta. Mä oon lapsesta asti ollut kiinnostunut parturikampaajan ammatista ja vielä yläasteellakin mä olin varma, että mä haluan parturiksi. Mut sit mä kuitenkin ajattelin, että mä haluan lisää yleissivistystä lukiosta ja näin mulla oli aikaa sitten 3 vuotta vielä miettiä, mitä mä todellakin haluan isona tehdä. Ja lukiossa mä kiinnostuin opettajan ammatista ja nyt mun tulevaisuuden toiveena on sitten, että mä jonain päivänä valmistuisin parturikampaajan linjan opettajaksi. Hei, mä oon Mille Bell ja mä asun Kaarinassa. Viime keväänä mä pääsin Turun yliopiston hammaslääketieteelliseen ja siellä mä aion aloittaa opinnot nyt tänä syksynä. Ja sen ohella, jos mä vaan ehdin, niin mä jatkan taitoluisteluvalmentajana Turun Jannassa. Ja kesällä mä olin töissä Nauvossa Turun saaristossa, pienessä rantakahvilassa tai kioskissa ja siellä mä myin jätskiä koko kesän. Ja se oli tosi ihanaa päästä saaristoon sen kovan kevään ja kaiken lukemisen jälkeen. Saaristo on maailman paras paikka silloin kesällä. Ja sitten mä lähdin näihin Suomi-neitokilpailuihin mukaan ja nyt mä oon oltu kiertueella ja on tosi mielenkiintoinen ja kiva viikko takanapäin. Sitten mä haluaisin vielä lähettää terveisiä mun kaksosvelille Santulle, joka on armeijassa Pinjamissa. Et tsemppiä vaan. Hei, mun nimi on Tara Hemsli. Mä olen kotoisin Raumalta, mutta asun tällä hetkellä Turussa. Mä olin tuossa peruskoulun jälkeen vähän tuuliajolla. Mä olin iltalukiossa pari vuotta ja olin töissä aika monessakin paikkaa. Vietin muun muassa mahtavan vuoden Kotkan englanninkielisessä leikkikoulussa. Terveisiä kaikille lapsille. Nyt mä olen hotelli- ja ravintola-alalla, jonka mä koen omakseni, koska olen aika kunnianhimoinen ja ravintola-alalla on hyvät ylenemismahdollisuudet.
ja haluan myöskin työskennellä ihmisten kanssa. Mä olen nyt esimieslinjalla, joka kestää vielä 4 vuotta, ja sen jälkeen haluaisin kaupallista lisäkoulutusta, koska se auttaa mua myöhemmin työelämässä. Ja haaveena olisi lähteä ulkomaille töihin. Hyvät katsojat, oikein paljon tervetuloa suoraan lähetykseen. Olemme nyt Helsingissä hotelli Ramada Presidentin yökerhossa ja jännittävissä tunnelmissa valitsemassa Suomen neitoa vuodelle 1993. Meillä on 10 kaunista naista kilpailemassa tästä tittelistä ja tietenkin Miss Maailma-paikasta. Etsimme siis kansainvälisen luokan kaunotarta. Aikaisempia Suomen neitoja voi mainita vaikkapa Armi Kuuselan, Lenita Airiston ja Teija Sopasen, siinä tällaisia vanhoja tuttuja nimiä. Nyt on tulossa tälle vuodelle uusi tyttö ja katsotaan kuka hän sitten on, se selviää myöhemmin. Aloitamme ohjelman tällaisella pienellä kansainvälisellä show-osalla, jossa meillä on mukana viime vuoden Suomen neito, hän on Petra von Hellens ja teema liikkuu espanjalaishengessä, sillä Petrahan on ollut itse vuoden Espanjassa ja itse asiassa lähdössä muutaman päivän sisään sinne takaisin. Katsotaanpa, miten tytöt suoriutuvat tällaisesta härkätaistelutunnelmasta. Todo el amor te doy que te hace falta. Sé que es una aventura para mí, intentando encontrar hueco en tu corazón. Me enamoré. Sé que tu corazón está en la arena. Sé que ese amor no puedo compartir. Sé que tu corazón necesita algo más. Es eso lo que yo te quiero dar. Todo lo que yo te quiero dar. Mira, mira, mira que te quiero más y más. Torero, y que mira, mira, mira que te quiero. Torero, y que dame, dame, dame lo que quiero. Que tiemblo cuando veo tu torero. El miedo no tiene ni razón. Torero, y que mira, mira, mira que te quiero. Torero, y que dame, dame, dame lo que quiero. Comprendo tu cariño por el ruedo. Te quiero sin razón. Flores en el mantón de la barrera. Toros en el anillo sin cerrar. Solo puedo rezar, solo puedo pensar, porque me enamoré. Sé que tu corazón está en la arena. Sé que ese amor no puedo compartir. Sé que tu corazón necesita algo más. Es eso lo que yo te quiero dar. Todo lo que yo te quiero dar. Mira, mira, mira que te quiero más y más. Torero, y que mira, mira, mira que te quiero. Torero, y que dame, dame, dame lo que quiero. Que tiemblo cuando veo tu toreo. El miedo no
Kiitoksia Petra, kiitoksia tytöt. Tällä tavalla lähdettiin siis vauhtiin. Kyseessä oli todellakin Suomen neitoehdokkaat, vaikka ehkä näyttää vähän ulkomaalaiselta. Katsotaan nyt kuitenkin, ketkä näissä upeissa espanjalaisissa vaatteissa esiintyvät. Ensinnä tyttö numero 1, Maija Rajamäki. Maijahan on kotoisin Kaarinasta. Kilpailijatar numero 2 on Niina Nummela. Niina on lähtöisin Kuortaneelta ja asuu tätä nykyään Vantaalla. Tyttö numero 3 seuraavaksi. Hän on Sanna Leinonen. Ja Sannahan niitä Turun flikoi. Kilpailijatar numero 4, Niina Nortamo. Niina on kotoisin Espoosta. Numerolla 5 kilpailee Janina Frostel. Janinan kotipaikka on Porvoo. Ja kilpailijatar numero 6 astuu nyt eteen. Hän on nimeltään Hanna Peittola. Hanna asuu Helsingissä, mutta alkujaan kotoisin siis Kainuusta. Seuraavana tyttö numero 7, Sari Nieminen. Sari on kotoisin Ruskolta. Sitten mennään Eurajoelle. Tyttö nimeltä Kati Heinilä. Ja hänen kilpailunumeronsa on 8. Toiseksi viimeinen tyttö tulee eteen. Hän on kilpailijatar numero 9, Ami Lebel. Oikeasti hän on Anna-Maria, mutta haluaa itseään kutsuttavaksi Amiksi. Ja tyttö numero 10 viimeisenä, hän on Tara Hemsling. Tara Hemsling on kotoisin Raumalta. Tässä hyvä yleisö teidän edessänne upea kymmenikkö Suomen neito-kandidaatteja. Vieressäni hyvin kaunis nuori nainen, jonka varmasti jo tunnette entuudestaankin. Hän on Petra von Hellens. Petra, palataanpa nyt vajaa vuosi taaksepäin ja kerro meille niistä tunnelmista, joita sinulla oli siellä Etelä-Afrikassa. No 5 viikon reissulla siinähän ehti tulee monenlaista tunnelmaa, mutta kokonaiskuvana, jos ajattelen nyt jälkeenpäin, niin oli se ainakin opettava reissu, kun meitä tyttöjä oli 90 eri puolilta maailmaa. Niin, todella suuri joukko siellä oli, mutta kaikesta huolimatta sinä suoriudut tehtävästä ihan mukavasti, eli sinähän olit siellä 10 finalistin joukossa. Kerropa meille, mitä ovat sellaiset asiat, joita tytön pitää muistaa, eli mihin asioihin tuomaristo siellä sitten kiinnittää sinun mielestäsi huomiota? Mitkä ovat niitä tärkeitä tällaisessa isossa kansainvälisessä kilpailussa? No Miss Maailmakilpailuhan on hieman erilainen siinä mielessä, että ulkoisten avujen lisäksi siellä katsotaan, kiinnitetään huomiota sellaisiin asioihin kuin tuleeko tyttö toimeen lasten kanssa, koska tuleva Miss Maailma työskentelee lasten kanssa koko sen vuoden, että Miss Maailmahan on tällainen hyvän tahdon lähettiläs. Niinhän on, ja siksi me etsimme myös tällaista hyvän tahdon lähettilästä tyttöä, joka sopisi aina Miss Maailmaksi asti. Petra, olen kuullut, että sinulla tosiaan suunnitelmat vievät muualle maailmalle. Kerropa mihin päin? No olen lähdössä Espanjaan toistaiseksi ainakin nyt syksyksi. Eli emme kuitenkaan kokonaan menetä sinua sinne espanjalaisille Juaneille ja muille sankareille. No poikaveri löytyy jo Suomesta. No niin, se on oikein. Pitää pitäytyä sinne tutussa, turvallisessa suomalaisessa. Kiitoksia sinulle Petra ja oikein paljon onnea ja menestystä täällä Espanjan matkalla ja tietysti tulevaisuudessakin. Hyvät katsojat, tässä oli viime vuoden Suomen neito Petra von Hellens, Miss Maailmakilpailujen 10 parhaan joukkoon kuulunut tyttö. Todella upea ilmestys. Nyt katsomme kuitenkin, ketkä täällä katsovat näitä tämän vuoden upeita ilmestyksiä, eli ketkä istuvat tuomaristossamme. Ensimmäisenä haluan esitellä Eestistä Miss Estonia-kilpailun pääjärjestäjän Valeri Kirsin. Hänen vieressään istuu Aulikki Harkiola, Triumph International. Ja sitten Dave Salutski, Hotelli Ramada Presidentin johtaja.
Ja lisää kauniita naisia, huhhuh. Seuraavana on Niina Björkfeldt. Hän on Suomen neito, Miss Maailma 4. ja Miss Skandinaavia. Eli onneksi tervetuloa, Niina. Meinaa ihan sanat mennä sekaisin, kun niin kauniita naisia täällä ympärillä. Seuraavana vuorossa Asko Kalliomäki, toimitusjohtaja Claudia KY. Sitten vähän lehdistön edustajaa, eli toimittaja Iltalehdestä Aila Seppälä. Seuraavaksi tuomariston puheenjohtaja. Hän on Pertti Himberi, Finartist Oyn puheenjohtaja. Ja sitten tuomariston sihteerinä ilman äänioikeutta. Hän on mallitoimisto Fashion Teamin toimitusjohtaja Mario Sjöroos. Ja me jatkamme, hyvät katsojat, kansainvälisissä merkeissä. Eli seuraavana vuorossa on sensuelli kansikuvatyttö. Hän on näyttelijätär ja nyttemmin yksi Keski-Euroopan suosituimmista naisartisteista. Hyvät naiset ja herrat, vuorossa on Tatjana sekä Step Up-tanssijat Miikka ja Tino. Let's welcome Tatjana. Your body in the groove and feel it. Let the music fill your soul. I know your desire is getting stronger. When everybody comes together, feelings like a hunger. Let me take you to a place you have a good time. Forget your troubles, just leave them all behind. I know you wanna dance till the light of day. So everybody, let's dance the night away. Feel good, ooh yeah. Feel good. Feel good, ooh yeah. Feel good. Feel good. Feel good. Shake it, baby. Come here, listen. Hit the rhythm and no time for dissing. You gotta know so I can show you how to swing all the way to the West Coast. So jam, break it down, pick up the music or scram. Now, here's the filthy, here's the rhythm. DJ, spin that wheel. Feel good, ooh yeah. Feel good. Feel good, ooh yeah. Feel good. Hyvät katsojat, nyt olette tulleet uuteen osaan tätä Suomen neito 93 kilpailua. Vuorossa on nimittäin uimapukukierros. Tämä ei ole kuitenkaan ihan tavallinen uimapukukierros. Te olette nähneet nyt Tatjanan upeaa laulantaa
ja sitten Petran sellaista taustanauhalaulantaa, eli tekolaulantaa, ja sitä tulette näkemään hieman lisää, sillä haluamme testata hieman tyttöjen esiintymiskykyä ja heidän muita taitojaan tällä lavalla. Eli katsotaanpa, miten tytöt ovat tehneet omaa koreografiaa ja tietysti opetelleet laulun sanat, ja nähdään, kuinka ammattitaitoisia esiintyjiä meillä on tässä kymmenikössä. Eli aloitamme tämän uimapuukierroksen hieman poikkeavasti tällaiseen, sanotaanko, show-tyyliin. Eli katsotaan, mitä tytöt ovat meille valmistaneet. Tytöt, olkaapa hyvä. Tearing off a game of golf, I may make the play for the Getty, but when I do, I don't follow through, 'cause my heart belongs to Daddy. If I invite a boy some night to dine on my fine feminine head, I just adore his asking for more, but my heart belongs to Daddy. Yes, my heart belongs to Daddy, so I simply couldn't be bad. Yes, my heart belongs to Daddy. Ba-da-da, ba-da-da, ba-da-da. So I have to warn you, lady, though I know that you're perfectly swell, but my heart belongs to Daddy, 'cause my daddy, he treats it so well. Ooh, my heart belongs to Daddy, 'cause my daddy, he treats it so well. While tearing up a game of golf, I may make a play for the Getty, but when I do, I don't follow through, 'cause my heart belongs to Daddy. Yes, my heart belongs to Daddy, so I simply couldn't be bad. Yes, my heart belongs to Daddy. Ba-da-da, ba-da-da, ba-da-da. Though I have to warn you, lady, though I know that you're perfectly swell, but my heart belongs to Daddy, 'cause my daddy, he treats it so well. Yes, my heart belongs to Daddy, so I simply couldn't be bad. Yes, my heart belongs to Daddy. Ba-da-da, ba-da-da, ba-da-da. Though I have to warn you, lady, though I know that you're perfectly swell, but my heart belongs to Daddy, 'cause my daddy, he treats it so well. Ooh, my heart belongs to Daddy, 'cause my daddy, he treats it so well. While tearing off a game of golf, I may make a play for the Getty, but when I do, I don't follow through, 'cause my heart belongs to Daddy. If I invite a boy some night to dine on my fine feminine head, I just adore his asking for more, but my heart belongs to Daddy. Yes, my heart belongs to Daddy, so I simply couldn't be bad. Yes, my heart belongs to Daddy. Ba-da-da, ba-da-da, ba-da-da. So I have to warn you, lady, though I know that you're perfectly swell, but my heart belongs to Daddy.
Kymmenikö, mutta nyt katsomme ihan perinteisellä uimapukukierroksella, kuka kukin on. Aloitamme tytöstä numero 1. Eteenne astui Maija Rajamäki. Maija on siis kotoisin Kaarinasta ja hän on 20-vuotias, 172 senttinen ja 52 kiloinen. Tässä siis tyttö numero 1, Maija Rajamäki. Seuraavana tyttö numero 2, Niina Nummela. Kerrataan vielä, Niina on kotoisin Kuortaneelta, mutta asuu tätä nykyään Vantaalla. Niinalla on ikää 22 vuotta, pituus 172 senttiä ja paino 54 kiloa. Hän on kilpailijatar numero 2, Niina Nummela. Mennään eteenpäin. Seuraavaksi tyttö numero 3. Hän on Sanna Leinonen. Sanna tulee siis Turusta. Sannalla on ikää 19 vuotta, pituus 178 senttiä ja paino 57 kiloa. Tyttö numero 3, Sanna Leinonen. Seuraavaksi kilpailijatar numero 4, Niina Nortamo. Niina tulee Espoosta ja Niinalla on vuosia 21, pituus 173 senttiä ja paino 53 kiloa. Tässä siis tyttö numero 4, Niina Nortamo. Ja eteenpäin mennään. Seuraavaksi kilpailijatar numero 5. Eteen astuu Janina Frostel. Janina on porvoolainen ja ikää hänellä on 19 vuotta, pituus 173 senttiä ja paino 54 kiloa. Hän on tyttö numero 5, Janina Frostel. Seuraavaksi helsinkiläisväriä, kilpailijatar numero 6. Numerolla 6 kilpailee Hanna Peittola. Hanna on 23-vuotias, 172 senttinen ja 52 kiloinen. Tässä siis edessänne tyttö numero 6, Hanna Peittola. Seuraavaksi kilpailijatar numero 7, Sari Nieminen. Sari tulee Ruskolta. Ikää Sarilla on 20 vuotta, pituus 177 senttiä ja paino 60 kiloa. Tyttö numero 7, Sari Nieminen. 3 tyttöä jäljellä. Seuraavaksi kilpailijatar numero 8. Hän on Kati Heinilä. Katihan on kotoisin Eurajoelta. Iältään 20 vuotta, pituus 178 senttiä ja paino 59 kiloa. Tyttö numero 8, Kati Heinilä. Mennään eteenpäin. Seuraavaksi tyttö numero 9 astuu sinne teidän eteenne, hyvä yleisö. Hän on nimeltään Anna-Maria Lebel.
eli Ami Lebel tuttavallisemmin. Ami on 20-vuotias, 173 senttinen ja 53 kiloinen. Ja Amihan on kotoisin Kaarinasta. Tyttö numero 9, Ami Lebel. Ja sitten viimeinen kilpailijattaremme, tyttö numero 10, Tara Hemsley. Tara tulee Raumalta. Taralla on ikää 19 vuotta, pituus on 175 senttiä ja paino 56 kiloa. Eli viimeinen kilpailijattaremme, tyttö numero 10, Tara Hemsley. Ja emmeköhän me pyydä vielä kaikki tytöt yhtä aikaa tänne lavalle. Katsomme, miltä he näyttävät. Voimme vähän vertailla ja katsoa, miltä näyttää Suomenneito kandidaattijoukko mallia 1993. Ja hyvä yleisö, tunnelmaa täällä salissa nostattaa meidän oiva pianistimme Hillel Tokatsier. Me jatkamme hyvä yleisö edelleen latinalaisrytmien merkeissä, vuorossa edelleen Kirsi ja Timo. Siempre means a love that cannot end. Friends for life, not just for summer or spring. Amigos para siempre. I feel you, baby, even when we are apart. Just knowing you are in this world can warm my heart. Friends for life, not just for summer or spring. Amigos para siempre. We
Hyvät katsojat, jos nyt olette luulleet, että olette nähneet kaiken tänä iltana, niin se ei valitettavasti, tai pitäisi sanoa kai onneksi, ole totta, sillä seuraavaksi on vuorossa se aina tyylikäs, näyttävä ja tytön kovasti taitoja testaava iltapukukierros. Katsotaan tytöt yksitellen upeissa iltapuvuissaan. Aloitetaan tytöstä numero 1. Maija Rajamäki. En halua vaivata teitä, hyvät katsojat, turhilla puheilla, mutta kerron Maijasta sen verran, että hänellähän on myös kaunis sisko, eli muutama vuosi sitten Miss Suomi-finaalissa oli hänen siskonsa Leena, ja nyt on täällä Suomen neitofinaalissa sitten Maijan vuoro. Maijahan on hammaslääketieteen opiskelija. Hän on tyttö numero 1, Maija Rajamäki. Seuraavaksi kilpailijatar numero 2, Niina Nummela. Niinasta kerrottakoon nyt ensiksi sen verran, että Niina on YO-merkonoomi. Ja kuten kaikki meidän kilpailijoistamme, tai ainakin lähes kaikki, he ovat saavuttaneet jo kauneuskilpailumenestystä. Myös Niinalla tällaista on tältä vuodelta. Hän on nimittäin Miss Tennis. Hän on tyttö numero 2, Niina Nummela. Seuraavaksi kilpailijatar numero 3. Alas portaita astuu Sanna Leinonen. Myös Sannalla on rutkasti kilpailukokemusta. Hän on Miss Turku, hän on Miss Suomi-finalisti ja hän on edustanut maatamme myös kansainvälisesti eli Miss Model of the World-finaalissa. Tässä tyttö numero 3, Sanna Leinonen. Sitten tyttö numero 4, Niina Nortamo. Hyvät katsojat, tällä iltapukukierroksella paitsi että saatte ihailla näitä upeita pukuja, niin sitä pitää myös katsoa, miten tyttö tämän luomuksen kantaa. Eli tämä on hyvin tärkeä peruste. Tässä siis Niina Nortamo, espoolaistyttö, joka käy tällä hetkellä iltalukiota. Ja Niinan kilpailunumero on 4. Tyttö numero 5 on nyt vuorossa. Janina Frostel. Janina on myös tuttu kasvo. Hänhän oli Miss Suomi-finaalissa Sannan tavoin. Janina on kotoisin siis Porvoosta ja hän on ammatiltaan merkonoomi. Jatko-opinnot kiinnostavat, mutta tällä hetkellä on töitä riittänyt kyllä muutenkin. Tässä tyttö numero 5, Janina Frostel. Ja tyttö numero 6 on seuraavana vuorossa. Sinisessä vartalon myötäisessä paljettiluomuksessa näette Hanna Peittolan. Hanna on siis pohjoisen Kainuun tyttöjä, mutta sitten aika vei hänet tänne Helsinkiin ja täällä hän on sitten pysynyt. Ehkä poikaystävälläkin on jotain asiaan sanomista. Hanna Peittola on tämän vuoden Miss Helsinki. Hannan kilpailunumero on 6. Seuraavaksi kilpailijatar numero 7, Sari Nieminen. Toistaan upeampia pukuja, toistaan upeampia tyttöjä. Sari Nieminen on siis ruskolaistyttö ja kuten hän jo aiemmin sanoi, hän haluaisi lakiopintoihin. Ja ensi vuonna, jos sitten aikavarat antavat periksi, on Sari sinne menossa. Myös Sari on menestynyt jo aiemmin kauneuskilpailuissa, oli muun muassa ensimmäinen perintöprinsessa Miss Turismi-kilpailussa Turkissa. Hän on Sari Nieminen, tyttö numero 7. Kilpailijatar numero 8 on seuraavaksi esittelyvuorossa. Hän on nimeltään Kati Heinilä.
Katihan on kotoisin Eurajoelta. Kati on opiskelemassa parturi-kampaajaksi. Ja niin kuin hän sanoi, hän haluaisi vielä muillekin opettaa tätä jaloa kampaamisen ja leikkaamisen taitoa. Hän on tyttö numero 8, Kati Heinilä. Toiseksi viimeinen kilpailijatar, tyttö numero 9, on nyt esittelyvuorossa. Hän on Ami Lebel. Ami Lebel on tyttö, jolla tekemistä riittää. Hän on opiskellut vuoden kemiaa, nyt pääsi opiskelemaan hammaslääketiedettä ja väliajat hän sitten tekee paljon muuta, eli luistelee ja maalaa, joten ei taida paljon aikaa jäädä muille. En tiedä, miten mahtaa olla poikaystävän laita. Tässä näette tytön numero 9 nimeltään Ami Lebel. Ja sitten viimeksi tyttö numero 10, Tara Hemsley. Ensi kuulemalta saattaa vaikuttaa vähän oudolta tämä Taran vähän ulkomaalaiselta soinahtava nimi, mutta sille on ihan luonteva selityksensä. Hänellä on sukujuuria Englannissa. Hän opiskelee tällä hetkellä siis hotelli- ja ravintola-alan koulussa esimieslinjalla. Ja kilpailu numero 10, nimi Tara Hemsley. Ja seuraavaksi lähdemme jälleen kansainväliseen henkeen, kansainväliseen sykkeeseen. Vuorossa on jälleen vieraamme Tatjana. Sympaattinen Tatjana laulaa tunnelmapalana kappaleen Just When I Needed You Most. Mukana esityksessä Ambra ja Miikka vähän myöhemmin.
Thank you, Katjana. Hyvät katsojat, hyvä yleisö täällä paikan päällä. Olemme lähestymässä näitä tämän kilpailun huippuhetkiä ja tunnen oikeastaan kuinka jännitys täällä yökerrossa kohoaa, sillä vuorossa on tyttöjen upea iltapukufinaali ja sen jälkeen näemmekin jo, ketkä ovat voittajat. Tässä, hyvä yleisö, näette nyt 10 finalistia ja viime vuoden voittajan Petra von Hellensin. Nyt hetken aikaa saamme kuunnella vielä Hillel Tokatsierin musisointia ja nauttia hetken kaikkien näiden 10 tytön kauniista rivistöstä. Hyvä yleisö, alkaa olla jännittävät hetket käsillä. Petra voi siirtyä varmasti sinne palkintopöydän ääreen ja tytöt tänne taakse jännittämään. Ennen kuitenkin näiden tulosten julkaisemista haluaisin sanoa ihan pari sanaa tästä tuomareiden työstä. Jokainen tietää, että se ei ole mitenkään helppo, mutta mitäköhän asioita he ovat täällä tänään katselleet? He ovat katselleet sitä, että tyttö on ulkoisesti sopusuhtainen ja kelpo lähtemään sinne Miss Maailmakisoihin edustamaan Suomea. Erityisesti sellaista kansainvälistä kaunotarta ja siellä menestyvää kaunotarta nyt etsitään. Se tarkoittaa sitä, että tytön pitää olla esiintymiskykyinen, sillä usein siellä joudutaan esittämään tämän illan kaltaisia playback-osuuksia ja koreografisia osuuksia. Siksi olemme halunneet testata tyttöjä myös tässä mielessä. Lisäksi tyttö on tietysti kielitaitoinen ja sen on tuomaristo jo aiemmin testannut. Minusta tuntuu, että täällä alkaa salissa olla sen verran odotusta ilmassa, että ei parane enää kauan pidättää jännitystä ja teitä, hyvät katsojat siellä kotona. Aloitamme näiden tulosten julkaisemisen tietysti teidän valitsemastanne tytöstä. Kenet te, hyvät katsojat, olette valinneet puhelinäänestyksessä omaksi ihanne tytöksenne? Se selviää aivan tuota pikaa. Hän sai 28% kaikista soitetuista äänistä ja hän on kilpailijatar numero 5, Janina Frostel.
Janina Frostel on siis teidän suosikkityttönne, hyvät katsojat. Ja tässä Petra nauhoittaa Janinan ja antaa tietysti asian kuuluvat kukat, minkä jälkeen Janina sitten siirtyy takaisin tuonne muiden tyttöjen kanssa riviin. Ja onnitteluhalaukset vielä kaupan päälle. Näin, 1 mitali on nyt jaettu. Seuraavana on vuorossa lehdistön ihanne tyttö. Joka vuosihan valitaan tietysti tiedotusvälineiden ihailema ja arvostama tyttö. Ja pyydänkin nyt lehdistön edustajaa saapumaan tänne lavalle ilmoittamaan, kuka on lehdistön ihanne tyttö Suomen-niitokilpailussa 1993. Ole hyvä. Ja sinulla on nyt sitten sellainen ankara tehtävä sanoa, kuka yksi tytöistä on vain lehdistön ihanne tyttö. Kerropa, kuka se on. Jo toistamiseen lehdistö on valinnut ihannetytökseen tytön nimeltä Sanna Leinonen. Sanna Leinonen, tyttö numero 3. Ja tuolta kun saadaan vielä nauha. Näin pujotettua Sannan harteille. Ja sitten vielä kukat ja pokaali, niin toinenkin kilpailun palkittu tyttö on jo edessänne, hyvä yleisö. Ja Riitta Nykänen oli tämä palkitsija ja suukottelija halailija. Nyt on enää jäljellä 3 tytön joukko. Katsotaanpa, ketkä nämä 3 tyttöä ovat. Minulla on täällä kuori, jota en itsekään vielä ole avannut, en tiedä mitä täällä on. Siellä on tietysti tulokset, mutta mitkä tulokset, sen tekin kuulette aivan kohta. 10 tyttöä odottaa näitä ja varmasti moni muukin. Katsotaan, mitä tämä kuori pitää sisällään. Aloitamme tutusti toisesta perintöprinsessasta. Toiseksi perintöprinsessaksi Suomen-neitokilpailussa 1993 on sijoittunut kilpailijatar numero 7, Sari Nieminen. Tällä tavalla ruskolainen Sari saa 1 kruunun eli meritin matkallaan lisää. Sieltä Petra hakee tämän kruunun ja tämä on se kriittinen vaihe. Juuri katsotaan, mitä tapahtuu, kun kruunu päähän pujotetaan. Ja sieltä tulee upea pokaali, kukat ja vielä lahjatavarapalkinto. Hän on toinen perintöprinsessa Suomen-neitokilpailussa 1993. 2 kaunista tyttöä on vielä jäljellä, tai jäljellä on useampikin kauniita tyttöjä, mutta 2 palkittavaa tyttöä. Heistä ensimmäisenä otamme ensimmäisen perintöprinsessan. Suomen-neito perintöprinsessa tänä vuonna. Ensimmäinen sellainen on tyttö numero 9, Anna-Maria Lebel. Ja hyvät katsojat sekä hyvä yleisö täällä paikan päällä, voin kertoa teille yhden pienen yksityiskohdan. Anna-Maria lähti tähän kilpailuun oikeastaan yllätyksellisesti ja alkuun hän sanoi, että ei tiedä oikein miten suhtautua, voitti oman osakilpailunsa ja tässä hän nyt on ensimmäinen perintöprinsessa Suomen-neitokilpailussa 1993. Sieltä vielä pokalit ja lahjatavarapaketit. Hyvä yleisö. Jännitys alkaa kohota entisestään. Petra antaa kukkakimpun ja sen jälkeen katsomme. 8 tyttöä on jäljellä. 8 tyttöä odottaa varmasti yhtä jännittyneinä kuin me täällä, minä ja te hyvä yleisö.
Kaikki olemme yhtä jännittyneitä, mutta varmasti täällä 8 tytön joukossa jännitys on vielä suurempi. Kuka heistä on Suomen neito 1993? Kuka lähtee edustamaan Suomea tämän vuoden lopulla Miss Maailma-kilpailuun ja toivon mukaan tuo sieltä ainakin yhtä hyvää menestystä kuin Petra von Hellens viime vuonna? Suomen neito 1993 Miss Maailma-kilpailuun lähtiä on kilpailijatar numero 5, Janina Froster. Ja näin Petra onnittelee ja antaa pakolliset mukavat palkinnot. Sitten kruunu voittajan kutreille. Katsotaan kuinka nyt käy. Rutiinilla Petra asettaa Suomen neito 93 kruunun Janitan kutreille. Ja sitten hotellin edustaja tulee Lars Nyberg vielä kukittamaan omasta puolestaan, kunhan Petra saa annettua nämä upeat palkinnot ja pokaalit. Ja vielä kukkia tulee lisääkin. Ja sitten tietysti pitää päästä vähän halailemaan ja onnittelemaan. Tällä tavalla, hyvä yleisö. Näin olemme saaneet 3 uutta, hyvin kaunista nuorta naista. Ja yksi heistä lähtee edustamaan Suomea Miss Maailma-kilpailuihin. Minulla on etuoikeutettu asema, hyvä yleisö ja katsojat, olla nyt kysymässä Janinalta pari asiaa. Ensimmäisenä koko Suomen maassa. Janina, kerropa nyt ihan ensikuulumiset ja ensiajatukset tässä kruunauksen jälkeen. Tuntuu aivan uskomattomalta, mutta tottahan se on. Niin, ja nyt se alkaa se kova työ ja valmistautuminen sinne Miss Maailma-kilpailuihin. Mitä olet ajatellut tehdä? Olen ajatellut tehdä kovasti työtä sen eteen, koska haluan olla hyvä, kun menen sinne ja edustaa Suomea parhaalla tavalla ja toivottavasti pärjään tosi hyvin. Niin mekin toivomme. Hyvät katsojat, hyvä yleisö. Tässä meillä on uusi Suomen neito ja toivomme hänelle varmasti sydämestämme menestystä ja onnea kilpailussa ja elämässä. Kiitoksia mukana olosta, hyvät katsojat. Mukavaa illanjatkoa ja oikein hyvää alkavaa syksyä. Ihailkaa ja katsokaa. Tässä näette Suomen tällä hetkellä 3 kauneinta nuorta naista. Kiitoksia seurasta.